Morjesta taas ja tervetuloa taas Mr. Tumman videon pariin ja nyt pelataankin World of Warcraftia. Ja kyllä, tämä on tämän sarjan sittenkin ensimmäinen osa. Päätin, että teen tämän sarjan sittenkin ainakin niin, että tämä on pelkkää PvP ainakin näin alkuun. Ja se edellinen nyt heitetään helvettiin. Se levelä osuttu unohdetaan. PvP:llä aloitellaan. Ja sama tutut kuin viime kerralla, eli jos te nyt ette niin Vovista tykkää, niin te ette vitsu katso tätä videota ja kommentoi heti sinne, että ei vittu saa mitä vitu paskaa voi täältä kukaan jossain kattoo! Vaan. Ja ettekä paina sitä dislike-nappia vaan siksi, kun ette pidä Vovista, koska se on vitun perseestä. Ja mulla alkaa mennä hermot teidän kanssa. Ja sitten mä postaan mun YouTube-akkontin. Sitten mä haistan tälle paskat. Sitten mä teen reumoglet ja lopetan. Ja sitten mä oon iloinen ja sitten mulla on taas hyvä mieli. Mutta minä en tee niinku reumoglet. Kyllä. Tämmöset ihanat pikku alkuraket piti tuohon heittää, mutta joo. Muistakaa toki tilata kanava ja kommentoida ja peukuttaa videota. Se on minulle hyvin tärkeä asia. No, melko hyvin jakauduttiin. Vähän... Miksi kaikki jäi tonne... Stables? Ja nyt varmaan kaikki hordes menee taas tonne BSL. 1, 2, 3, 4. Valmistaudutaan ottaa vieraat vastaan. No hokku tulikin paljon vieraita tällä kertaa. Liian vahvaa olutta mulle! Joo. No okei. Niitä tulikin LMlle yleensä vähän enemmän kuin yleensä. Mutta meitäkin on LMlle aika paljon. Ja tässä tilanteessa näyttää siltä, että Horde voittaa. Joka on vähän paskempi juttu tietysti, mutta... On huvittavaa kuvata samaa AB-maksia katseen kahteen kertaan, tai... Kun mä vasta tuossa videon lopussa huomasin, että mulla oli mikki mutella kivasti. Niin mä olin siinä parikymmentä minuuttia puhunut tyhjälle, mutta... Kokeillaan nyt, jos tämä tällä kertaa onnistuisi. No mene nyt! Voi vittu, kun nää mageet on perseen aukosta vastaan taistella. Tässä nyt sitä ollaan jäässä paikoilla mitään tekemättä. Noi. Heirloom Frost mageet on jotain niin kuraa kuin voi vaan olla. Ollaas tuo tosta pois. No hyi. Jos ne on BS:n josta nyt sais. Horde Vins ei varmasti käy. Voi vittu, taas toi kyrpämake on tossa. Mennyt kahdestaan niitä voitot. Et vittu mee mihinkään. Okei. Kaikki on... GTFO. From there. Kaikki on stablisilla. Kato, kyllä sana puree sentään. Se on saattu perserke... No niin, se sai sen perserken buffinkin. Kivaa! Noi! Kyllä se toi vaan tuo... Bladestorm on ihan vitu jees. Mutta sinäkään, et osaa käyttää sitä, vain kuolit. Et nyt! Anna mun olla! Anna mun olla, anna mun olla, anna mun olla, anna mun olla! Kiitos! Ja nyt näyttää ihan hyvältä tilanteelta. Jälkeen me saatais pidettyä nämä kaikki. Voisitko se jäädä tänne vaan puolustelemaan? Koska niitä varmastikin sieltä alkaa tulemaan. Hieno, jos ton farmin saisi, niin taisi vähän nopeampi voitto. Näyttää siltä, että se käppää sitä. Kyllä. Ja nyt tulee Blacksmithi meille. Tadam. Ja kohta tulee GM meille. Mutta farmi ei tuukkaa. No GM ainakin tulee meille.
Tässä sama Ryguen siellä. Noin. Tätä mukaan erä kestäisi noin 14 minuuttia. Kai me voitais toi farmi käydä vielä puolustamassa. Ei, nyt lähtee kaikki. Se ei käy. Puolustajia pitää olla aina. Nyt on aika hyvin puolustajia. Tosi täällä GM:llä voisi olla ehkä yksikin lisää. Mutta juu. Odotellaan nyt vierailijoita. Tai me kyllä mielellään en ottais vierailijoita tänne. Voisi itse asiassa ottaa vähän riskillä ja käydä tuolla. Koska tästä tulee melko tylsä video, jos mä vaan seison 14 minuuttia yhdessä GM:llä. Ja nyt joku assaltas Blacksmithin meiltä. Onko tuolla? Ei oo kyllä populaa. Yks. Kelle mä taas kusin ton mun Extreme nopeampaa aikaan, joka on nyt Extreme hidas. Jos mä leikkisin ninjaa ja kävisin tota... Kato! Oho! Minä en kyllä kritannu siihen mitään. Joku muu heitti vähän krittiä. Anna muolla! Anna minun! En siitä saat, kun tuut riehumaan. Jaa, se on tuo. Se on toi vitun shamaan, joka krittailee ihan perkeleesti. Ei tuo vitu... No nyt se heitti iceblockin päälle. Fiksua. Kuka näistä on se aito? Tämä. Vittu! Ei ollut sarke valmiina. Isekä! Fight! Noin. Mitä vittua ne sai tän? Mä en huomannu. Jaha! Morjesta! Jaa, täällä on healerikin. Muu. Mitä vittua? Miskeli katabia. Ei meinaa kannat. Vittu toi on ihan sairas toi shamaani. Mitä helvettiä. Heitti chain lightingilla varmaan puoleen vähän. Hokku nyt me lähtee muuten beissit. Gom BS. Minä tulen auttamaan. Näyttää melko kuralta, mutta... On meinaa healeri täällä. Miks mä en slowannu sitä? Oho! Ai, mikä tapahtui? Melkein sai healeri hengiltä. LM näyttää aika hyvältä. Joo. Menkää LM. Menkää sinne. Horret ei olekaan johossa meitä kovinkaan paljon, mutta... mihinkähän mä nyt ite menisin? LM:llä on... Jos mä menisin vaikka GM:lle auttamaan... Assaulted farm. Fuck. Täällä ei olekaan ku... Toivottavasti mä kerkiän ajoissa. Ja näitä onkin näin monta täällä. No en tarvitse yhtään enempää populaa tänne.
No niin. Nyt näyttää tosi pahalta tää meidän paska. No ainakin se Chug on siellä. Saakohan sinne molemmat hengiltä? Mä ei auttaa sitä. Koska tää on vielä voitettavissa 3 basella. Ne vaan niinku voittaa tänne 5 minuutissa, jos me nyt tehdään jotakin tässä. Kyllä! Chug on kyllä ihan vitun kova. Sitten vielä jos me saatais LM ja vaikka BS lainattua hetkeksi. Mutta ensi töiksi me nyt kyllä puolustetaan tätä paikkaa täällä. Vitun Blood DK:t. Kuu. Mikä on aito? Ei mikään. Hei, nyt tartetaan beissejä. Ei tämä nyt ole yhtään hyvä. Chippi inactive. No, ei sitä pysty edes. Koska inactive on ihan perseestä. No, miten sitä pystyis nykyään reportata? Aivan sama. Eikä täällä muita oo kuin tuo. Varmaan joku rokue, mutta... Ei, kuole! Kuole! Kiitos. Tää näyttää aika vahvasti hävityltä peliltä nyt, mutta... Aina ei voi voittaa. Eihän tässä nyt huonosti kyllä ainakaan minulla mene, mutta... Yhdeksän, 29, 11, 2. Toi Jack on kyllä kova. 11, 2. No okei, tuonne on ihan turha. Mitä siellä on jollakin 8 000? Oho, kun sinne kaikki spawnas nyt. GM and PS. Uskokaa minua, GM ja BS nyt. Oho, kun tuli pieni fag spike. Joo, mee vaan. Moikka. No ei sitten, vittu. Joo, en mä nyt jaksa sua. Vähän sitten näköjään pakko jaksa. Voi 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 voi. Mä veikkaan, että mä edes 3 basilla voiteta tätä enää. Vittu, onko mulla limsat loppus, saatana. Oho. Tyhjät pullot vaan lentelee. Ja kyllä tää on näköjään kustu tää peli. Aina ei voi voittaa. Tapella. No ei sitten. Heitä sua vielä kirveen loppu. Hetkinen. Okei, nyt annetaan LM olla rauhassa. LM rauhassa. GM. Nyt GM. Nyt GM. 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 Ui! Ei kun BS:stä mä puhuin kyllä, mutta vittu! Annatte vittu olla rauhassa sen BS:n nyt. Ette koske siihen.
Ei, mene vähän vittu. Leiki vähän ympyrässä, saatana. Mitä oho? Pitäisikö mun myyä näitä lovely charmeja, kun mulla on niitä kohta 100? Ei charmeja, kun... Niin on mulla lovely charmeja 100. Ilmeeni kun... Et nyt charge pois mun PS. Tää näyttää vähän vittumaiselta siltä nyt, ettei me voiteta enää kahdella beissillä noin, kolmella beissillä korjaa noit. Meidän pitää vähintäänkin häiritä niitä vähäs. Katotaan. Kyllä! Kolme beissi voitto. Nyt ei hyökätä nyt. Nyt pitää olla... defendaarinen, ei offensiivinen. Elikkä puolustavainen, ei hyökkääväinen. No kyllähän tässä siellä farmia ihan kivasti siellä mökäytätte, mutta... Onko mökäyttäminen sana mukaan suomessa? En mä tiedä, mutta tää mage on ihan vitun... No niin! Se on ihan vitun mage ihan selkeästi. Okei, tuo ei ollu se aito. Recklessness! Bladestormahan! Hyvin puolustettu, pojat. GM needs more. Tähän mun honorit sanoo. 2000. Tähän mun honorable killsit sanoo. 2500. Ei paha. Näin 72 levusena. Äi säätänä. Meinaaks ei oikeesti käpätä se LM? Ancient. Ehkä se vaan pelleilee siellä. Jahan, siellä onkin tappelu menossa. PS. Kyllä mä ainakin tälle annan pataa. Ai! Et oo vittu tosissas, se ei kuollu. Mulukku. Perkele. Ottakaa nyt se farmi. Veikkaan kyllä, että nyt ei enää voiteta kolmella beissillä. Ottakaa se farmi nyt! No! Vauhtia nyt sen kanssa. Ja siellä onkin noin paljon populi. Sinä et mene sinne enää yhtään säätämään. Ei mulla ollutkaan mitään cooldownia. Ei, me tartetaan nyt kolmatta beissiä ja vähän vikkelee. Disturb L... Tota on kyllä niin naama palmaamista. No niin, nyt niillä on neljä paikkaa.
Täällä on vaan tää 70-levonen Priesta. Hyppää alas vaikka. Tapaa itses. No haista! Pies se kaukana! Pies se. Mitä vittua? Onks se vähän idiootti? Onneksi täällä on näitä idioottia täällä Hordeidenkin puolella. Nyt pitää käppäillä vitusti. Vitusti liikaa. Se on päivän epistola nyt. Käppäillä vitusti liikaa. Okei, Horde voittaa vieläkin. Käppäillä vitusti liikaa. ST nyt. Ei sääntänä, niin saa GM-hän justi. Päivän epistola. Käppäillä vitusti liikaa. Meillä on kuule heroisin päälle, nyt ei estä mikään meitä enää. Paitsi joku fearit vähän se ehkä, mutta... Nyt mä ninja käppään. En nyt sentään. Ei missä se healer nyt on. Nyt ninja käppäys. Käppä ninjaus. Go. Pitää häiritä vitusti liikaa niitä. Mulla on berserkki. Nyt ei kerkee hei. Antakaa irti. No voi vittu. Mulla ei nyt oo aikaa tämmöseen paskaan. Käppäilkää vitusti liikaa. Viekää GM-niltä. Nyt. Hyvä, käppää se. Käppä GM! Pitääkö itse satana mennä taas? Ei mitään mistään tuu muuten. Sianna! Tossa ei ollut mitään järkeä. Reckless Blade stormaan! Vaikka ei siitä oo mitään järkeä. Kili! Tehkää jotain, käpätkää jotain. No jaa, tää on kyllä nyt kustupeli, mutta... Aivan kuten sanoin aiemmin, aina ei voi voittaa. Tää on muuten ihan vitun nooba jätkä. Tämä haluan tappaa vielä ennen kuin me kuolla. Tai hävitään. Ei tätä tarvitse throwdowna tänne, täällä on puolet HP:stä mennyt. Heps! Et vie mun! Mun lukku vei mun killing blown. Hördivins, no jaa. Tämmönen epistola tällä kertaa. Muistakaa toki tykätä videosta ja kommentoida, tilata kanavani. Kiitos.